Sitten takaisin Suomeen ja juhannustansseihin. Lavatanssikulttuuri elää vahvana Suomessa. Monien tanssilavojen kesäkausi alkaa nyt juhannukselta ja tänä vuonna tansseja järjestetään enemmän kuin vuosiin. Olimme mukana juhannustansseissa Mäntyharjussa, Etelä-Savossa. Nurmaalavan parketti on kiillotettu huolellisesti kynttilällä, jotta jalka nousisi kevyesti illan pyörteissä. Tutut tangot saavat väen liikkeelle jo ensitahdeista. Tanssit ovat monen mökkiläisen ja paikallisen kohtaamispaikka. Innokkaimmat ovat tosin tulleet paikalle satojen kilometrien päästä. Tyttöystä olla mökki tuossa vieressä, niin otettiin jalkapatikalla tänne. Kaikki nyt on niinku mökkinaapureita ja tanssitaan ja lauletaan ja juhannuskokkoa mennään katsomaan ja sellaista. Mäntyharjun Nurmaan Mutterilavalla on tanssittu jo 1960-luvulla. Tänä vuonna valmistui uusi ravintola talkoilla viime kesänä palaneen tilalle. Maamiesseuralle lavatoiminta on elintärkeää. Voi sanoa, että tulonlähteenä niin ainut meillä varsinaisesti tämä lavatoiminta siinä ja myöskin sosiaalinen toiminta. Eli tämä kulmakunta niin on todella hyvin sitoutunut niin kuin tähän lavatoimintaan ja toivoisi, että tämä pysyisi elävänä. Suomessa tanssitaan tänä juhannuksena 10 lavoilla. Kaikkiaan tanssilavoja on jäljellä noin 100. Laman myötä hyvin pidettyjen lavojen suosio on noussut tavalla, joka hämmästyttää myös laulajaa. Niin sanotut ikärajat on kaventuneet, että on ihan nuorisoa, jotka on opetelleet tanssimaan ja tulevat sinne sitten ihan harrastusmielessäkin. Ja sitten on vanhempiakin, että kyllä on ihan monenikäistä, mikä on todella hyvä juttu. Laulajille kesän tanssilava-keikat ovat tärkeä tapa päästä kansantietoisuuteen. Juhannusyön hämärtyessä Nurmaan lavalla pyörähtelee 500 kävijää. Siis aivan ihana. Siis tänne on ihana tulla tanssimaan. Olisi vain joka puolella tämmöisiä pikkuisia tanssipaikkoja, niin